Elitloppet ravit ja ravin risteily. Näiltä reissulta on syntynyt tuhansia tarinoita. Ja tämä on yksi hienoimmista. Nimittäin Peetu Piiroinen, lumilautailija. Nuori mies, kuuluu Janne Korven kaveriporukkaan. Hän oli osallistunut tämmöiseen suureen lumilautaskabaan. Se oli ilmeisesti tämmöinen kokonainen niin kuin season, missä oli useampia eri kilpailuita. Ja hän oli voittanut sen. Ja kuinka ollakaan, samana viikonloppuna, kun oli Elitloppet ravit, niin samana viikonloppuna oli myös sitten Cafe Opera-nimisessä hienossa ravintolassa myös palkintogaala, missä Peetu oli tarkoitus palkita. No me kaikki oltiin kaverin kanssa silleen, että tämähän on upea mahdollisuus. Me ei normaalisti ikinä päästä mihinkään yökerhoon tai baariin Ruotsissa ravien jälkeen. Ja nyt me päästään sinne Cafe Operaan pokkaamaan tämä Peetun palkinto. No me nyt ei tietenkään osattu hahmottaa, että minkälainen nyt sitten on tämmöinen hieno lumilauta gaala, joten me vedettiin sitten siellä raveissa semmoset ihan ok liiskat. No se mikä oli mukavinta, niin ainakin meidän saapuminen paikan päälle oli ihan tyylikäs. Nimittäin me oltiin taas sitten Sulvalla raviradalla, niin kuin aina kun vedot osuu kohdalle, niin me oli otettu limusiini. Me tultiin limusiinillä tälleen siihen Cafe Operan eteen ja katsottiin, että ei ne voi noin juhlat olla. Siellä oli meinaa 50 metriä pitkä punainen matto. Siellä oli mediaa paikalla vaikka kuinka paljon. Ja muistaakseni Peetulla oli silloin just leikattu jalka, että hän tuli kepeillä. Yhdellä meistä oli tämä Peetun mestaruuspokaali mukana. Ja me astuttiin ulos sieltä limusiinista. Ja sanotaan nyt näin, että siihen limusiinikuljetukseen aina kuuluu semmoinen aika iso champagnepullo, mikä me oltiin nuolastu siinä naamaan. Niin kun me astuttiin ulos sieltä limusiinilta ja tultiin sille punaiselle matolle, niin muistaakseni noin 2 tai 3 5:stä kaatui suoraan siihen matolle. Yksi oli Peetu keppeineen, yksi taisin olla minä sen champagnepullon kanssa ja Janne Korpi sitten pokaalin kerran. No siinä sitten kameravalot räiski meistä kuvia, kun me noustiin reippaasti ylös ja tultiin komeasti sinne sisälle. Ja täytyy sanoa, että kaikki muut oli pukeutunut tyylikkästi smokkeihin, paitsi se meidän porukka. Mutta eipä mitään. Siellä sitten esitettiin ja skarpattiin ja yritettiin olla vähän parempaa suomalaista ja totta kai tuoda iloa ja kunniaa Peetulle. Syötiin vähän susheja, juotiin vähän champagnea, juteltiin ruotsalaisten naisten kanssa. Ai että kun oli ihanaa. Peetu kävi pokkaamassa palkinnon ja sitten sen jälkeen me lähdettiin kotiin. Se on huikea ilta. Peetulle isot lämpimät terveiset. Tulee muuten tänäkin vuonna mukaan raviristeilylle.